Oikein paljon tervetuloa Minimetron pariin. Tätä on jossain vaiheessa pelattu aika ahkeraankin. Nyt on ollut mulla varmaan 2-3 kuukauden breikki. Mä en tiedä yhtään, mitä täällä on nykyään. Ja mä tiedän, että tänne on tullut uusia mappeja, mutta mä en tiedä mitä. Lontoo, Pariisi, New York, Berliin, Melbourne, Hong Kong, Barcelona, sitä meillä on ollenkaan. Ilmeisesti toi on yksi uusi, Osaka vanha. Tukholma, oliko se tuolla? Mä en ole vissiin sitä vaan pelannut. Pietari, Montreal, ahaa. Seoul, Washington, Singapore, Cairo, Istanbul, Shanghai, täällähän on näitä vaikka kuinka paljon. Huomaa, että en ole pelannut. Otettaisiko tää Barcelona? Otetaan Barcelona. Suunnittele mini-metroverkosto Välimeren rannikkokaupungin Barcelona. Mennään tätä kokeilemaan. Ja ne, jotka ei ole tätä ikinä ennen pelannut, niin tässä on lyhyesti ideana. Osaanko mä näitä nappeja ennen? Tässä on lyhyesti ideana rakentaa metroverkosto. Mäpä kerron nopeita. Te näette tuolla, tuli tonne pallon viereen kolmio. Tuo kolmio kuvastaa ihmistä, joka haluaa kolmion malliselle asemalle. Ja kolmion mallinen asema löytyy tuolta. Ja tuo esimerkiksi tuon neliöasemalla oleva pallo kuvastaa pallon haluavaa ihmistä. Eli se haluaa tänne. Ja nyt tuolla metron kyydissä on neliö, joka tiputetaan tonne. Ja sillä lailla tää jatkuu. Ja tuolla sivussa vasemmalla näkyy mun vaunut, tai siis metrot ja sitten tunnelit. Ja mä voin tätä verkostoa näin kikkailla. Sitten tässä tulee välttää jyrkkiä mutkia. Mikä on jyrkkä mutka? Niin se on esimerkiksi nyt tuolla kolmi, jossa on tuollainen yli 90 asteen, tai alle 90 asteen kulma. Nyt se on 90 asteen kulma. Jos se on alle, niin tuo metro pysähtyy siellä mutkassa. Jos se on 90 tai isompi, niin se jatkaa vaan matkaa. Jos ei sen tarvitse pysähtyä toki. Eli jos sillä ei olisi kolmiota nyt kyydissä, niin kuin nyt ei ole, niin se ajaa vaan tuosta ohi. Viu. Jos se olisi ollut jyrkkä mutka, se olisi pysähtynyt siihen. Okei, siinä on lyhyesti. Sitten täällä on näitä eri verkostoja. Te näette tuolla vasemmalla oikealla on noita eri palloja. Ja nyt on punainen rata käytös. Ja mä saan 3 rataa tällä hetkellä rakennettua. Ja nyt ehkä pysäytetään tähän. Nyt olisi ehkä järkevä rakentaa. Rakennetaan. Nyt rakennetaan tähän toinen rata. Rakennetaan tällainen tyhmä rata. Ja sinne meni automaattisesti yksi metrovaunu. Nyt meillä on enää yksi metrovaunu käytössä. Ja tuolla oikealla ihan ylhäällä näette kellotaulun ja se lukee keskiviikko 9.10. Se kuvastaa kellon aikaa ja kun sunnuntai koittaa, niin me saadaan jotain lisää. Ja se voi olla tunneleita, vaunuja, vetureita, pääasemaa. Siinä on hyvin monta erilaista. Ja sitten näitä ratoja saa muutettu ihan vapaasti näin. Ja voi purkaakin kaikki radat ja aloittaa alusta. Ja jos on radan purkaa, niin tuo vaunu hyppää tavallaan käteen. Eli se tulee tonne vasemmalle. Siinä lyhyesti pelin idea. Ja pinnoja kertyy aina, kun yksi asiakas menee asemalle. Eli mä sanoin muuten virheellisesti, tuo perjantai 2-3 nyt tuolla, niin se 2-3 on pinnat. Eli sinne tuli vähän kiusallisen paikkaan. Laitetaan tuo punainen rata menee sieltä. Tuossa on kaikki tällä hetkellä alle 90, tai yli 90 mutkia, eli juna, metro ei pysähdy ennen kuin on pakko. Nyt tuo vähän ruuhkautuu tuolla toi. Ja sitten peli päättyy siihen, jos joku asema ruuhkautuu, no vaunukaveri, tai siis noi matkustajat ärtyy ja ne lopulta sitten ragequittaa ja lähtee mäkeen. Laitetaan se tuo tonne ja irrotetaan se tuolta. Laitetaan, että se ei mene enää tonne kolmia, vaan se kiertää. Ja nyt tulee viikko 2. Metroasi varten uusi veturi. Okei, okay. Ja sitten me saadaan valita. Halutaanko me uusi linja vai lisävaunu? Otetaan
lisävaunu. Meillä on vielä yksi linja tuolla käytettävissä, tuo vihreä. Sitten tutkitaan vähän, miten tämä homma etenee, vai eteneekö tämä mitenkään. Siellä on aika täynnä tuo punainen linja. Vaunu oli ihan täynnä, tai oli siinä yksi lotti vapaana. Katsotaas. Ihan hyvin näyttää vielä sujuva, ei tässä nyt vielä mitään hätää. Punainen vaunu, punainen linja on ehkä hiukan kuormittunut, mutta ei mitään paniikki. Sinne tuli tollanen. Pitäisikö meidän rakentaa tähän tehdään tähän tällainen joku tollanen. Sitten tonne ja sinne menee yksi vaunu, eikö siis tollanen yksi metro. Nyt tosta tulee tollanen hyvä risteysalue. Nyt rupeaa pikkuhiljaa peli hahmottuun. Sitten kun tänne tulee tänne jokien toiselle puolelle tulee asemia, niin se rupeaa vähän monimutkaistu, tekeekö ton noin. Kyllä me voidaan. Ja aina kannattaa olla rinkulalinja, sillä jos on sellainen heilurilinja, eli siellä on joku päätepysäkki ja sitten se ajaa takaisin, edes takaisin, niin se on erittäin epäkäytännöllinen. Ympyrälinja on tehokkaampi. Sitten jos sinne laittaa toisen metron, niin se kannattaa laittaa menemään toisen suuntaan. Nyt tonne tuli hankala. Te näette, tonne tuli tuollainen timantin muotoinen merkki. Se tarkoittaa sitä, että noita ei ole kuin yksi tässä mapissa. Perusmerkit on kolmio, neliö ja pallo. Kaikki muut merkit on sitten erikoismerkkejä ja niiden kanssa on yleensä liiris. Nyt meidän pitää miettiä, mitä toi liilalinja. Siellä on, tuolla on yksi paikka, mistä saadaan. Kaksi paikkaa, kolme paikkaa, mistä me saadaan porukkaa liikkumaan tuonne timantille. Niitä pian rupeaa tulemaan niitä timantin muotoisia vaativia asiakkaita noille asemille Barcelonassa. Katsotaan. Tuolla asui ilmeisesti kaikki kerma syrjässä peruskansalaisista. Ne on hypännyt tuonne laitaan. Toi punainen linja vähän on jo raskaana. Hyvä, sinne tuli yksi ylimääräinen neliö. Okei. Tehtäisikö noin? Ja otetaan tuo irti tosta, saadaan vähän kevyemmäksi sitä. Onko järkeä vai ei? Hetkinen. Punainen linja. Punaiselta linjalta tulee olemaan. Laitetaan se kulkeen tosta. Älä viitti. Laitetaan tonne. Mä mietin vaan tuota punaista linjaa. Nyt tuolla näitä tiputti tonne timantit. Nyt tuo liila linjan täytyy heittää ne tonne. Ja tuolla on taas lisää timantteja. Viikko 3 metro. Pärjätäänkö me kolmella linjalla? Mitä meinaatte? Meillä on tuolla jo yksi vaunu. Otetaan ylimääräinen linja, ettei käy huonosti. Mä pelkään, että pian tulee noita joen ylityksiä ja ne on kiusallisia. Laitetaan tonne yksi vaunu ton punaiselle. Jaha. Okei. Sä oot tolla tuulella. Tehdään näin ja irrotetaan toi. Oikastaan vähän, ettei ole jyrkkiä mutkia. Saadaanko me tuota oikastua? Saatiin missä sellaiseksi smoothiksi. Joo, toi menee. Hyvä, toi menee tuosta ohjeisi. Tarvikkaan sinne mennä. Joo. Nyt on keskiviikko, 163 pinnaa. Joku 1000 pinnaa, kun saa kartas kuin kartasi, niin se on hyvä suoritus. Ja tämän pelin saa tosiaan kaikille mobiililaitteille, esimerkiksi iOSille, Androidille. Ja mä en tiedä, saako tämän PC:llekin. Taitaa saada. Oi, kun tuli pahan paikkaa. Mä tykkäsin pitää ton liilan linjan sellaisella niinku, että se on niinku sellainen fresh linja, että siellä ei mitään ylimääräistä mene muuta kuin noita timantteja. Nyt tuo punainen linja on vähän crowded. Laitetaan tuonne punaiselle linjalle yksi ylimääräinen. Laitetaan sen kulkee eri suuntaan kuin tuo nykyinen. Sen takia, että se vähän antaa niinku eri lailla tuota tavaraa kuljettaa sitten. Päätit laittaa sinne. Nyt huomataan yksi ongelma. Katsotaan tätä yläsektoria. Niin, täällä on pelkkiä palloja. Pelkkiä palloja, pari kolmia ja tuo timantti. Tuottaa erittäin paljon ongelmia. Alaosastolla sitten ei olekaan niin paljon palloja. Täällä on sitten kaikki muut.
Meillä olisi tuolla tuo yksi linja käytettävissä. Vihreä on jo melkoisen ruuhkainen. Laitetaan muuten tuohon vihreeseen yksi menemään tosta. Ja... Mites toi liila? Ei se liila nyt vielä niin paha oo. Mä en haluais vaan. Koitetaan tollasta. Katsotaan kuinka tässä käy. Koitetaan tollasta. Meillä on yksi linja tuolla, mutta ei ole ainuttakaan vaunua. Tai metroa siis. Tarkkaillaan tota liilaa linjaa. Se voi kyllä vähän hiukan kusahtaa. Toivotaan, että pysyy homma lapasessa. Tämä oli mukava. Mä pelasin tätä yhtä väliä, kun ei jaksanut aina klassiin hinkata. Mä pelasin tätä aika paljon. Ja tää on rentouttava. Rentouttava peli, mutta sit se vaan jäi jotenkin. Jäi vaan jotenkin. Ja nyt on taas vähän ehkä pientä intoa, että mä oon vähän niinku ajatellut, että tätä voisi taas jatkaa. Ja tänne, mä luin tuolta updateissa, että tänne tuli uusia mappeja. Nyt on taas sunnuntai. Viikko 4, saadaan veturi, kiitos. Me ei haluta linjaa, meillä on tuolla yksi linja, otetaan vaunu mieluummin, niistä meillä on pulaa. Laitetaan itse asiassa heti tää vaunu tuolle liilalle linjalle. Säästetään toi veturi tuolle meidän keltaiselle mahdolliselle tulevalle linjalle. Mä pelkään koko ajan, että tulee... Ihmeen vähän on tullut tuonne joen ylityksiä, ne on vaikeita. Eli kun tulee tuonne joen toiselle puolelle joku asema, niin meidän pitää kaivaa tunneli joen läpi, tai ali, joen läpi, joen ali. No niin, siinähän se tuli. Nyt pistää vähän paussille, rauhallinen mietintä. Me halutaan tänne eri linja nyt. Tehdään tällainen vähän pidempi. Pannaan tosta, sitten viedään suoraan se tonne, tehdään toinen linja tonne. Ja, olikohan näistä asemista joku? Laitetaan tuohon, sitten laitetaan vaikka tuohon ja toinen ylitys loivana. Nyt se kiertää niin kuin kaikki merkit. Pitäisikö me laittaa vielä tuohon se menemään? Ei se nyt haittaa, tuolla on ekstra pysähdys. Nyt me saadaan timantteja tuonne kahdella linjalla ja me saadaan aika kivasti jaettua. Nyt selvästi huomataan, että tuosta on tulos. Tuollainen aika massiivinen. Pitäisikö meidän laittaa toi liila linjakin siihen? Se on kyllä ylimääräinen pysähdys taas. Tai en tiedä. Oho, nyt siellä vaihtui. Eli nuo joskus voi vaihtuakin. Sinne tuli risti, joka aiheuttaa harmaita hiuksia siinä mielessä, että me laitetaan tää keltainen linja kulkee sen kautta. Pidetään tuota tuollaisena spesiaalilinjana. Sinne tuli kolmio. Oikeastaan toi oli hyvä toi kolmio siinä mielessä, että siinä mielessä, että tuo yläpuoli, niin siellä ei juuri ollut kolmiota. No tuossa laidassa nyt tietysti on, jos niin katsotaan, mutta tämmöinen aika smoothisti. Mikään asema ei ole ylikuormittunut ja taas tuli pallo tonne. Tää ihmettä me tolle tehdään. Laitetaan tuo nyt tuonne. Tää on kyllä typerä linja nyt, tuo vihreä linja. Nyt mä en ole ihan varma tuosta vihreän linjan tuosta yläosasta, kun se kertaa ton pallon, niin onko tuo 90? Hidastaako vaunu tuossa? Mä luulen, että ei hidasta. Hienoa, sinne tuli kolmia. Toi oli oikeastaan haluttu efekti. Katokaa, sillä oli justin kolmioita mukana tuolla junalla. Se olisi saanut tiputettua, mutta mä en ehtinyt rakentaa sitä. Onpa kesyrata. Mä pelkäsin paljon pahempaa, että tänne tulee niinku törkeen paha toi joen ylitys, mutta ei siinä tullut kuin yksi asema. Voi olla, että me joudutaan vähän purkaan tuota keltaista linjaa jossain vaiheessa, jos tuonne tulee lisää asema. Meillä ei nimittäin ainuttakaan tunnelia, ja me otetaan tunnelit. Kerta noi on elintärkeitä, jos tulee joku katastrofi, niin me saadaan rakennettua tunneli. Muun muassa no tässä kartassa ei ole, mutta joskus on käynyt niin, että on tullut jonnekin saarelle yksi asema, niin sinne vaatii sitten kaksi tunnelia, että saadaan yksi asema toimii, niin se on ärsyttävä. No onhan tässäkin nyt niin, että toi yksi asema. Hyvä, 4, jes. Voi joiku, tuolla on ruuhkasta. Tuo on aika tukossa. Ja sitten tuolla on toi tähti. Nyt nähdään, että otti tuon tähden mukaan, tuon ristin mukaan. Ja se pitää viedä tonne asti.
Se vaatii jo aikamoista reissailua. Se todennäköisesti tiputtaa ne tuohon palloasemalle ja sitten... Sitten toi vihreä juna vie ne tonne toiselle palloasemalle, sitten tuo keltainen saa vietyä. Vai ottaako toi vihreä? Katsotaan ihan mielenkiinnosta. Nyt tää rupeaa vähän menee niinku hieman hankalaksi. Mitä? Jaha, saatiin mahtua, että tuliko joku jostain muusta pelistä. Eli saatiin 500 kuljetetta, täällä joku saavutus. Tässä mapis. Mä nyt menetin sen ristin, missä se menee. En tiedä, hävisi jonnekin. Vitsi, tää rupeaa olla ruuhkainen rata tämä oranssi. Pitäisikö me laittaa? Me laitetaan sinne yksi vaunu pyöriin toiseen suuntaan, tai yksi metro pyöriin toiseen suuntaan, niin saadaan vähän avattua tuota linjaa. Tuo keltainen linja on selvästi keveimmillään. Keveimmillään, että sen kanssa ei ole mitään ongelmia. Tämä sujuu tosi smoothisti. Harvoin on näin. Nyt tuonne muuten on tullut tähti. Tonne on tullut tähti. Nämä joskus muuttaa nämä. Laitetaan nämä tästä. Molemmat menee ton kautta. Niin nyt tuolla on muuten jyrkkä kohta, mutta ei se nyt haittaa. Nyt tuo vihreä linja rupeaa olemaan sellainenkin siksakki, että tuossa ei enää mitään järkeä. Nyt tulee aina vaan lisää siksakkia. Tämä rupeaa kusemaan tämä homma. Saataisinko me sen noin vähän... Otetaan toi pallo itse asiassa pois. Vähän kevennetään tuota vihreätä. Se on niin kamala. Kamala rata. Taas on sunnuntai. Saadaan jotain ekstraa. Toivottavasti saataisiin rata. Rata. Tai en mä tiedä. Vaunu vai tunneli? Me saatiin justiin veturi. Otetaan vaunu. Meillä on tunneleita. Laitetaan toi tonne. Nyt mä oon ihan sanaton. Tää rupeaa olla niin sekava. Sekava pikkuhiljaa. Tässä joutuu jossakin vaiheessa sitten ruveta paussittelemaan ja miettimään kaikkia ratkaisuja. Katsotaan nyt. Liila linja on kyllä aivan sikakuormittunut. Tuonne tuli kauhea kasa tähtiä. Ne menee tuolla vihreällä vaunulla. Pitäisikö siihen laittaa... Laitetaan siihen ekstra vaunulla. Laitetaan vielä ekstra näinkin päin kulkemaan. Ja nyt kun se sai lisää, niin vedetään toi tonne. Voi kamala, mikä reitti toi vihreä. No eikö se tosta aukene? Toivotaan. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Mitä mieltä olette tästä pelistä? Tää on mun mielestä mukavaa ajantappoa. Ei niin vakavaa. Ja hyvää aivojumppaa tällaista kevyttä. Kevyttä kenttähyppelyä. Voi luoja, mitä mä ton teen? Mulla ei ekstra linjaakaan. Mä oon pakko vaan vetää toi tosta. Tyhmä reitti. Otetaan toi irti ja laitetaan se ton. Vähän yritetään oikasta. Noin, siellä on vähän smoothimmat mutkat. Jaha. Okei. Tuokaan ei pitäisi haitata. Vitsi, me ei saada loivaa tonne. Nyt rupeaa tuolla... ruuhkautuu. Laitetaan takaisin. Komento takaisin. Nyt jos toi aika menee loppuun, niin peli päättyy. Mitä toi jäi junraan tonne? Mene, mene, mene. Ja ota kyytiin niin paljon kuin pystyt. Hyvä. Hienoa. Nyt toi hitaasti laskee toi käyrä. Vitsi, toi vihreä linja on pitkä. Kolme vaunua voi laittaa, tai kolme metroa voi laittaa per... Hei. Tehdään muuten kikka. Tässä voi tehdä näin. Ei todellakaan. No. Anna minulle se. Ei, se on tuolla aseman sisällä. Eikö, mitä tapahtui? Ei, mä siirsin se tonne. Mihin se nyt hävisi? Mitä mä tein? Tonne tuli tollanen. Mä en tiedä, mä mokasin jotain. Otettaisiko linja? Otetaan vaan vaunu. Nyt pieni paussi. Vihreä linja on ihan kamala. Siellä on, laitetaan sinne yksi vaunu ainakin nyt lisää. Mä en tiedä, mihinkä mä heitin se yhden. Se muuten on tossa. Laitetaan se kulkee tonne päin. Ja
No en mä tiedä, onko muut linjat sitten. Katsotaan vähän. Katsotaan vähän, mitä tapahtuu. Siinä menee aina hetken, että ne lähtee liikkeelle, kun niitä siirtelee. Tuo asema kusee edelleen. Tuolla nyt sinne tulee. Ei vitsi, toi meni ohi vaan. Ottaaks toi vihreä? Hyvä, se tyhjäs sen lähes täydellisesti. Sitten tuolla. Niin kuin mä sanoin, 1000 pinnaa on kova, jos tässä vetää tonne. Panna toi tonne. Nyt rupee huutaa hoosianna. Pistetään tonne keltaiselle linjalle. Mikä päin nyt tuolla menee edes? Missä se vaunu menee? Se menee tuolla asti. Siellä on vain yksi veturi, kun metro. No nyt saatiin tyhjäksi tuo piiputtava asema. Tuo rupee pian piiputtaa. Tuleeko sitä kautta? Nyt toi vihreä tulee ottaa kaikki kyytiin. Mut sit se jättää. Oi luojaa. Olisiko tästä muuten apua, että toi tekis tosi ylimääräisen lenkin? No ei kyllä oo. 9.50. Pannaas paussille. Katotaas. Ei. Viedään toi. Ei, viedään se toiseen suuntaan. Ei, nyt se menee noin. No ei se mitään. Pääset, että se menee tonne. Nyt se tiputti ne kyllä tonne ne kaikki, mitä mä, kun mä otin sen lennosta mukaan. Pakko tehdä jotain tällaisia. Ei oo helppoa metromiehelle. Mitä mä nyt teen? Noin. Tyhjeneeks toi asema? Hyvä, tyhjenee. Tuolla piiputtaa. Ei mitä helvettiä, tonnekin tuli. Ei me saadaan se. Nyt tuli paha. Nyt on tonni on taulus. Ollaan saavutettu se, mitä lähdettiin hakemaan. Eli tonni on sellainen maaginen raja, niin kuin näette, nyt rupeaa homma kaatuu syliin. Katsotaan, saadaanko toi keltainen seivattua. Tule vihreä. Ota kyytiin kaikki. Ristit. Älkääkä veivakko niitä, ottakaa ne kyytiin. Hienoa, hyvä. Homma hanskas, nyt se saa tiputettua ristit tonne. Mitä ihmettä se tekee? Ne vekslaa tuolla. Nyt tässä rupeaa menee vähän niinku tälleen, ettei niinku oikein tajuakaan, mitä täällä kaikkea tapahtuu, kun täällä tapahtuu niin paljon kaikkia asioita. Tuolla on toi ekstra saari. Apua, 1100, viikko, veturi. Me halutaan linja. Me oltais haluttu kyllä toi vaunukin, mutta me halutaan linja. Panna paussille, mietitään. Tehdään heti linja. Tehdään tällainen apulinja. Tosta. Vedetään tonne. Tuolta ja suoraan ton. Ei tehdä liian pitkää tästä. Aha. Miksei se... No. Mä ajattelin, että miksei se loivennä tuota mutkaa. Ei jumalista. Nyt tonnekin tuli joku ekstra merkki. Me olemme lirissä.com. Pitäisikö tuo sininen vetäisi... Vedetään sekin tonne. Mene sinne. Tää on aivan järjetön toi sininen linja, mutta ei se mitään. Oho. Tonne. Toi oli hyvä apu tonne ylhäälle. Pannaas toikin sinne. Jes. Toi neliö oli hyvä apu tuolla ylhäällä. Ei nimittäin ollut ainuttakaan neliöä ja se vähän kusahtaa. Nyt näyttää aika hyvälle. Ei mitään katastrofia. Kova paine, mutta ei mitään katastrofia. Antaa mennä. Keskiviikko etenee. Niin kuin yllättävän smoothisti menee. Ja mä oon saanut noin erikoisasemakin haltuun. Ei ole paljon ollut kitinöitä noissa. Tosi täysiä vaunuja täällä menee. Sinne tipahtaa neliökasa ja pinnoja ropisee. Miksei tuu mitään asemia vai onko nää nyt vaihtunut vai jotain.
Joskus on käynyt niinkin, että mä en ole vaan nähnyt, että on tullut asemia. Jossakin vaiheessa ehdottaa nyt, että jos mä haluan tehdä sen keskusaseman, se tarkoittaa sitä, että siitä tulee sellainen, että kaikki vaunut menee sen kautta ja sinne pystyy keräämään aivan älyttömästi porukkaa ilman, että se rupeaa uikuttaa, että menee yli. Pitääkö toi sininen vetää tuon kautta, näyttää toi piiputtaa. Laitan sen tuostakin menee. Ei ne haittaa. Saavat veivailla sitten. Hyvä se tyhjeni. Nyt on sunnuntai. Tonni neljästä. Nyt yhtäkkiä löytyi sellainen seesteinen hetki, että homma rupesi pyöriin, vaikka niin kuin näyttää todella katastrofilta koko kenttä. Onko tämä viikko 7 vai mikähän tämä on? Aika hyvät pinnat niin kuin ekalla suoraan heti. Viikko 9. Veturi. Kyllä me voitaisiin ottaa linja. Me halutaan linja. Pitäisikö meidän heti pyykata se tonne? Tehdään tällainen joku. Sekoitetaan pakkaa, tehdään tällainen hirveä hässäkkä tänne. Mistä se lähti edes? Mä oon ihan pihalla. Onko se toi linja? Vedetään se tonne. Oho, mikä lenkki. No antaa sen mennä noin. En mä tiedä, tää on nyt aivan järjettömän huono toi linja. Nyt rupes muuten huutaa nää asemat. Mä oon ihan pihalla. Antaa mennä. Nyt antaa mennä. Ei tehdä mitään, vaikka mitä tapahtuu. Nyt mä voisin ruveta paussittelemaan ja kikkailemaan noiden asemien kanssa ja taistelemaan pinnoja. Siirtelemaan noita metroja tuolla noihin piiputtaviin asemiin, mutta antaa mennä tällä. Pääsitte kivasti kärrylle ja laittakaa MP tästä pelistä. Mitä tykkät? Nyt muuten töksähtää. Tuolla huutaa joka asema hoosianna. Miten tää yhtäkkiä näin pimahti? Joo, ei. Nyt. Time out. Torstai. Joo, ei. No, ihan kiva pinnat. 1 700 about. Tätä olisi voinut vielä kikkailla. Mutta peli ohi. Tämän aseman ruuhkauttaminen on pakottanut metrosi sulkeutumaan. 1719 käytti 60 päivän ajan. Kiitos. Se oli siinä. Sitten tätä voi jatkaa vielä loputtomassa tilassa. Niin voi niinku lähteä rakentelemaan tota ja näin poispäin. Mutta tämä video oli tässä. Kiitoksia, jos sitten katsoit. Tämä oli minimetro. Jatketaan harjoitelmia. Se on moro.